Moikkelis koikkelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Kerrosjogurtti ja granola. Sitten on olo, jogurtti ja myöskin vilja. Siinä on atria paahdettu valkosipuli, kanaa leike. Siinä on juustoa, polaaria, vähemmän suolaa, räijuustoa, loimulohta. Sitten tommosia atrian mureja ja nopea kebab-kanaa juttuja. Siellä on maalaiskinkkusalaatteja, pari chibaletta, kylmää juotavaa. Sadepäivän safka, sateisen sunnuntain eväs. Entinen Gale olisi varmaankin ryypännyt taas koko viikon lopun. Vetänyt perjantaina pizzaa ja kebappia. Hampurilaisia. Lauantaina makkaraperunat. Sunnuntaina, eli tänään sitten taas pizzaa, johonka ehkäpä kebablihaa, salamia, pekonia, kaikkea erittäin epäterveellistä ja erittäin rasvaista ja erittäin suolaista. Mutta nykyinen Gale, ja paremmin voiva Gale, niin henkisesti kuin fyysisestikin, syö näin sunnuntaina rice and vegetables, riisikasviksilla, loimulohta ja sitten maalaiskinkkusalaattia. Kananmunaa, perunaa, maalaiskinkkua ja kaikkia muita herkkujen herkkuja. Minä suosittelen lämpimästi alkoholin käyttöä. Kohtuulliseksi. Alkoholia saa ottaa sikäli mikäli ikä riittää. Mutta semmoista sairaalloista ja hullua syöksykierre meininkiä en suosittele kellekään. No mulla nyt ei semmoista kyllä koskaan ole ollut onneksi. Mutta roskaruokaa vedin paljon. Ja alkoa tuli myöskin vedeltyä ihan omiksi tarpeiksi. Otan vielä nykyäänkin, mutta enpä edes silleen niin kuin kännihakuisesti niin sanotusti, mutta viinaa, viiniä, olutta, lonkeroa, mitä kukakin nyt sitten juo, kohtuudella, liikuntaa, reipasta kävelyä, venyttelyt. Sitten mulla on tommoset 5 kilon käsipainot. Niillä on hyvä aloitella. Sitten kun alkaa vähän olemaan jonkunlaista edes pientä kehitystä tapahtunut, niin voi siirtyä tuonne
salille, ihan. Ja näin päin pois. Plus sitten ruokahommelit kyllä kannattaa kondikseen laittaa. En voisi kuvitellakaan, että söisin niin kuin nykyään vielä samalla lailla kuin sanotaan 2, 3, 4 vuotta sitten. On sitä paljon mukavampi olokin. Ja tosissaan niin henkisesti kuin fyysisestikin on muuten hyvä. Entäs tää loimulohi? Ai. Aivan törkeän hyvä. Mut hei. Nyt paasaukset sikseen. Jokainenhan tietenkin tekee elämällään mitä haluaa. Mut tämmönen pienoinen vinkki vitonen. Minä rupean nyt nauttimaan tästä eväksestä. Ja huuhtelen sitten alas pullollisella vissyvettä. Näin ikkäästi. Tässä on ihan tämmönen simppeli ja varmasti terveellisempi vaihtoehto tämä on, kun lähteä tuonne vetämään kebab, pekoni, salami, pizzaa tai sitten vaikka Hesburgerin vetämään jotain mättöburgeri-settiä. Näin minä uskoisin. Oikein mukavaa sunnuntain jatkoa kaikille. Morjentees!